Mä kaavilan kaisun valokuva-albumissa oli Joomari poikien kuvi. Joomari poikien. Alkuvuonna. Ei enää kaat ihme meitä. Sä kerroit, että kaunein Olet päällä maa. Tää tulla. niin kaunis, ettei toista löydy Milloinkaan. Sä muistasit. Tää tulla vaan. Anna mikä menet. Kun aikaa vielä on, vaan jälleen tuokin. Niin, en mä tiedä osaanko, mutta voin mä yrittää. VP. Mikä laulu? On monta sellaista päivää, Hop. kun nousee ei avukoi. Ei sinun ei toivon häivää, mua nähdä missään voi. Ovatko mä jäädä yksin, ei tarvita todistaa. Ei oo tuvin selityksin, eksyn ilman auttajaa. Elämän lampaan, elämääni, pystytä suojalla. Sinut saan, harhaan kun astut, sä olet monään. Hyvä mies. Soitanto tulevat sisälle. Syövät tässä ja lähetään pariin. Siinä ruohoväjedin lähellä mökkii maapallo. Mitä sinun omaa mielikuvaa? Tulla vaan. Tullako tulee koviasti. Lauletaanko ne Iiru liikaa? Päivää Mirella, päivää. Ajettiin tosta Aleksiakin putkasta, justiin pääsi putkasta. Joo. Mitä sinä? Mistä sä tulit? Aha, pimeiltä kuilta. Kun se markan vaikka kaksi, Mutta meistä tuli pari. ennen kuin se tulee namas. Tididididididididi. Sitten täällä kummaa Illan patulle saattaa olla hieman kylläinen. Ei, se on kahden munkki, älä syö. laulaa. Mä iskin mä. No tulla vaan. Älä niin kovaa.